Coinbase yllätti sijoittajat ja jatkaa rajua nousuaan. Viimeisen vuoden aikana Coinbasein osake on noussut yli 150% ja tänään ennakkokaupan käynnissä osake on vielä yli 14% nousussa. Mun omassa salkussakin tämä sijoitus on noussut jo yli 130% tuottoihin ja tämä on heittämällä mun paras sijoitus. Käydään tällä videolla läpi tuota Coinbasein viimeistä kvartaalia, vähän Coinbasein tulevaisuudesta ja keskustellaan siitä, että miten Coinbasein liiketoiminta kytkeytyy tosi vahvasti kryptomarkkinan meininkiin, ja tämä meinaa sitä, että välillisiä tehdään isoja tappioita, mutta sitten härkämarkkinassa tehdään isoja voittoja. Ja videon lopussa käydään myös lävitse, että mitä mä itse aion tehdä tälle mun parhaalle sijoitukselle, joten jos se kiinnostaa, niin katso tämä video loppuun asti. Ennen kuin hypätään itse aiheeseen, niin tähän alkuun kuitenkin maininta, että osuuden tästä videosta on sponsoroinut Bitcoin-keskus, mutta siitä lisää myöhemmin. Niin kuin mainittu, niin Coinbaseillä menee huonosti karhumarkkinassa, mutta sitten taas loistavasti härkämarkkinassa. Nyt kun saatiin vuosi 2023 pakettiin, niin me huomataan, että vuoden 2022 tappiot on nyt jäänyt taakse, ja koko vuoden 2023 osalta Coinbase oli voitollinen. Ja neljännen kvartaalin tulos kyllä yllätti kaikki analyytikot, nimittäin esimerkiksi osakekohtainen tulos oli hieman yli dollarin, kun analyytikoiden odotus oli vain $1. Eli selkeästi analyytikot ei ollut seurannut kryptomarkkinan meininkiä, koska odotukset oli näin paljon metsässä. Ja nyt kun vuosi 2023 on takana, niin voidaan pohtia sit vuotta 2024. Ja todennäköisesti tästä vuodesta on tulossa nyt taas semmoinen hyvin voitollinen vuosi. Takana on nyt pari vähän huonompaa vuotta, mutta jos kelataan esimerkiksi taaksepäin sinne vuoteen 2021, niin silloinhan Coinbase teki miljardeja voittoja, koska kryptoissa oli härkämarkkina käynnissä. Ja nyt viimeisellä kvartaalilla treidausvolyymi alkoi nousemaan, ja se johtuu siitä, että kryptovaluutoissa nähtiin myös loppuvuonna nousua. Ja nyt myös tämän vuoden eka kvartaali on lähtenyt vielä loppuvuottakin nopeampana käyntiin, ja tästäkin voidaan kiittää nousseita kryptovaluuttojen hintoja, kun muun muassa Bitcoin on nyt raketoinut yli $52,000. Ja ehdottomasti semmoinen niin kuin positiivinen asia, mitä tässä muutaman vuoden aikana on tuolla yhtiössä tapahtunut, niin on se, että vaikka yhtiö on irtisanonut porukkaa ja säästänyt rahaa, niin kehitystä on kuitenkin tapahtunut tuolla yhtiön tarjoamissa tuotteissa. Muun muassa esiteltiin Coinbase Wallet, joka on erittäin hyvä kryptovaluutta lompakkosofta, minkä lisäksi Coinbase esitteli oman Ethereum Layer 2 ratkaisunsa nimeltään Base. On nähty paljon kehitystä tuossa ihan perussivussa, sekä ollaan nähty myös vauhdikasta laajentumista instituutiopuolelle. Ja Coinbasehan ei ole siis vielä ollut hirveän pitkään pörssissä, se on ollut vasta muutamia vuosia listattuna Yhdysvalloissa, ja alkuun tässä oli todella korkea arvostustaso, oltiin reippaasti yli $300 per osake, ja mä itse en lähtenyt silloin sijoittamaan tähän, vaan mä odotin, että me nähtiin toi karhumarkkina, ja sit tuolla karhumarkkinan aikana mä lähdin sit pikkuhiljaa ostamaan samaan aikaan, kun osake vaan valu alemmas ja alemmas ja alemmas. Tän johdosta mun oma keskiostohinta tässä on noin $78, ja voi sanoa, että säännölliset ostot kannatti, kun tässä kuvaushetkellä ennakkokaupan käynnissä toi osake on peräti $190. Ja mun logiikka näiden ostojen aloittamisessa oli se, että siinä kohtaa, kun kryptomarkkina taas herää, niin herää myös Coinbasein asiakaskunta, ja rahaa alkaa virrata taas sisään. Mutta ehdottomasti mä seurasin tämän yhtiön toimintaa myös tuossa karhumarkkinan aikana, ja yksi tärkeimmistä asioista, mitä mä seurasin, oli se, että miten nopeasti Coinbase sai lopetettua niiden tappioiden tekemisen, koska vuonna 2022 tappioita tehtiin miljarditolkulla, ja sitten sen lisäksi seurasin myös sitä, että miten hyvin saatiin pidettyä käteiskassa kunnossa. Ja tämän lisäksi tärkeää oli myös se, että sitä kehitystyötä jatkettiin koko ajan, ei jääty niin kuin makaamaan sinne tuleen, että no odotellaan, että koska härkämarkkina tulee, vaan palvelu on parantunut koko ajan. Ja sitten myös iso positiivinen asia niin kuin Coinbasein kannalta on se, että miten isosti sen laariin on satanut kryptopalveluiden konkurssit ja niihin liittyneet huijausvyyhdit. Muun muassa jos FTX ei olisi kaatunut, niin mä en olisi todellakaan näin positiivinen Coinbasein tulevaisuudesta, mutta FTX-rahaverhon takaa paljastuikin jättimäinen petosvyyhti, joka kertoi sitten taas uutta tarinaa siitä, että kuinka kannattava business heillä todellisuudessa olikaan. Coinbase sitten taas on alusta asti mennyt tarkasti regulaation mukaan ja on ollut sen takia myös välillä myöhässä uusien julkaisujen kanssa verrattuna esimerkiksi näihin kansainvälisesti isoihin kryptopörsseihin kuten Binance, mutta nyt nähdään, että tämä suunnitelma on ollut toimiva. Ja sitten oli todella tärkeää, että Coinbase yhtiönä oli valmistautunut sitä varten, että kun karhumarkkina tulee, niin täytyy muuttaa sitä toimintaa ja löytää uusia rahavirtoja ja niihin tappioihin oltiin varauduttu, koska kryptomarkkina on aiemmin ollut tosi syklinen, siellä on härkämarkkina, sitten siellä on karhumarkkina,
pääomamarkkina, ja Coinbase odotti, että näin tulee käymään tulevaisuudessakin, ja lähti siis säästämään käteiskassaa sitä varten, että on varaa sit muutama vuosi odotella, että se seuraava härkämarkkina alkaa. Ja nyt vuoden 2023 lopussa toi käteiskassa on jopa hieman suurempi kuin vuoden 2022 lopussa, ja näistä asioista tämä yhtiö on puhunut jo pitkään noissa kvartaalikatsauksissa, eli sieltä on tullut hyvin esiin se, että yhtiön johdolla on hyvä ymmärrys kryptovaluuttamarkkinan meiningistä ja siitä, että miten heidän täytyy varautua sen syklisyyteen. Ja nyt karhumarkkinan aikana yhtiön laariin satoi myös korkojen nousu, nimittäin Coinbase pyörittää USDC stablecoinia yhdessä Circlen kanssa, ja tätä kautta saatiin isoja tuloja paikkaamaan ton kaupankäyntipuolen heikkoa vuotta. Tämän osuuden videosta on sponsoroinut Bitcoin-keskus. Jos kryptovaluutat on sua kiinnostava sijoituskohde, niin kannattaa ehdottomasti tutustua suomalaisen Bitcoin-keskuksen nettisivuihin sekä muihin kanaviin. Bitcoin-keskus julkaisee todella kattavaa sisältöä kryptovaluuttoihin liittyen. Jos sua kiinnostaa tutustua muun muassa erilaisiin kryptoprojekteihin enemmän, tai sua kiinnostaa pysyä kartalla, että mitä siellä kryptomarkkinassa just nyt tapahtuu, niin Bitcoin-keskus on ehdottomasti paras paikka siihen. Bitcoin-keskuksen nettisivuilta löytyy yli 500 erilaista artikkelia, missä käydään läpi just perustietoja eri projekteista, siellä käydään läpi eri kryptopalveluja, minkä lisäksi siellä käydään aktiivisesti läpi kryptovaluuttamarkkinan tapahtumia ja kiinnostavia uutisia. Nettisivun lisäksi Bitcoin-keskus on aktiivinen myös muualla sosiaalisessa mediassa, ja aktiivisesti tehdään myös videoita tänne YouTuben puolelle. YouTube-kanavan puolella usein äänessä on myös mä itse, eli jos kryptovaluutat kiinnostaa videomuodossa, niin kannattaa suunnata Bitcoin-keskuksen YouTube-kanavalle. Mä oon itse oppinut kryptovaluutoista todella paljon juurikin Bitcoin-keskuksen kanavien kautta, ja voinkin ehdottomasti suositella sitä jokaiselle kryptovaluuttoihin sijoittavalle henkilölle. Mä linkkaan Bitcoin-keskuksen tonne descriptioniin, ja nyt jatketaan itse aiheesta. Mut nyt vuoden 2024 alussa yhtiön katse ja puheet oli valoisammat tästä tulevasta vuodesta, vaikka sen tarkempia arvioita yhtiö ei antanutkaan nyt vuoden 2024 lukemista. Tähtäimessä on tehdä vuoden osalta voittoa ja jatkaa palveluiden kehittämistä tuttuun tapaan. Mitä enemmän me nähdään kryptomarkkinassa liikettä, niin sitä paremmin myös Coinbaselle menee, varsinkin silloin, kun liike on ylöspäin, mitä se on muun muassa tällä hetkellä. Ja kiinnostavaa on se, että Bitcoin on noussut nyt jo yli 52 000 dollariin, mutta silti ei ole vieläkään ne NS-isojen massojen huomio kiinnittynyt tänne kryptomarkkinan suuntaan. Tää nähdään muun muassa Google-hakujen määrästä, volyymista, ja tää tulee esiin myös Coinbasein tulosjulkistuksen teksteistä. Koska yhtiö kertoi siellä esimerkiksi, että tän neljännen kvartaalin kasvusta suurin osa tuli jo aiemmin aktiivisena olleiden asiakkaiden treidausvolyymin kasvamisesta, eikä esimerkiksi siitä, että jotkin asiakkaista olisi aktivoituneet uudelleen nyt neljännellä kvartaalilla tai olisi tullut uusia asiakkaita niin paljon. Ja tämän takia onkin mielenkiintoista jäädä seuraamaan, että miten ensinnäkin kryptomarkkina kokonaisuudessaan tulee tänä vuonna ja vuonna 2025 kehittymään, mutta sitten sen lisäksi eritoten on kiinnostavaa jäädä seuraamaan, että millaisiin miljardituloihin Coinbase tällä kertaa pääsee kryptojen härkämarkkinassa. Ja sitten vielä uutena kiinnostavana puolena tässä vuoden 2024 aikana on myös Bitcoin ETF-hyväksynnät ja mahdollisesti myös tänä vuonna myöhemmin nähtävät Ethereum Spot ETF:t. Ja nämä on kiinnostavia Coinbasein kannalta sen takia, että Coinbase on 8 noista 11 ETF:stä se taho, joka pitää huolen siitä Bitcoinin turvallisesta säilyttämisestä. Ja tällä hetkellä esimerkiksi BlackRockin IBIT-lyhenteillä löytyvä Bitcoin ETF pitää sisällään jo yli 6 miljardin dollarin edestä Bitcoinia, ja nämä kaikki Bitcoinit on Coinbaseillä turvallisesti säilössä. Ja tästä sitten tietenkin nämä ETF:n pyörittäjät maksaa Coinbaseille korvauksia, mutta todennäköisesti tähän liittyvät tulot ei tule olemaan turhan suuria verrattuna Coinbasein muihin tulomuotoihin, mutta Coinbase luo tällä ehdottomasti jalansijaa NS-isojen poikien joukossa ja pääsee todella tärkeäksi osaksi kryptojen ETF-maailmaa. Mutta mielenkiinnolla mä kuitenkin odotan, että miten nämä Bitcoin ETF-hyväksynnät tulee nyt näkymään Coinbasein ekan kvartaalin tuloksessa, mikä saadaan sitten joskus huhtikuussa. Mutta sitten vielä lopuksi pitää mainita tuosta mun omasta sijoituksesta, että aionko mä nyt tehdä sille jotain. Koska mä oon tosiaan sijoittanut Coinbaseen noin 1450 euroa, ja tää on noussut melkein 2000 euroa ylöspäin. Tän videon kirjoitushetkellä toi kokonaisarvo oli noin 3400 euroa, ja tuottoa alkuperäiselle sijoitukselle on tullut peräti 100
134%. Ja jos miettii pelkästään tuota tuoton osuutta, niin 2000 euroa on kyllä tosi paljon rahaa. Sillä voisi elellä mukavasti kuukauden, kaikki kulut voisi hoitaa sillä, tai sit voisi mennä vaikka viikoksi etelän lomalle ja elellä herroiksi. Mutta tällä hetkellä mulla ei kuitenkaan ole kiinnostusta lähteä kotiuttamaan tästä voittoja. Mä otin syksyllä tästä jo hieman voittoja pois, noin 400 euroa, kun verotussyistä se oli kannattavaa. Ja mä halusin ottaa pikkasen voittoja pois, kun sen verran kovaa oli ollut nousu viime aikoina. Mut mun ensimmäiset coin-osakkeet mä olin nimittäin ostanut sen verran korkealla hinnalla, että vaikka toi mun kokonaissijoitus oli siinä kohtaa jo yli 90% tuotoissa, niin mä sain silti tehtyä ton noin 400 euron edestä myyntejä sillä tavalla, että verottajan mielestä mä en ollut tehnyt yhtään voittoa, vaan itse asiassa hieman tappiota. Ja nyt on sit hieman voittoja kotiutettu tästä tähän mennessä todella hyvin menneestä sijoituksesta. Tämän loppusijoituksen kanssa mä voin nyt jäädä odottelemaan sitä, että kryptomarkkina jatkaa nousuaan kohti Bitcoinin huippua ja todennäköisesti varmaan myös sen yli. Coinbasein osake ja monet muutkin kryptoihin liittyvät osakkeet, kuten Bitcoin louhia tai vaikka MicroStrategy, käyttäytyy kryptojen noustessa kuin vivutettu versio Bitcoinista, ja mä odotan siis myös näkeväni tämän osakkeen nousun jatkumista, jos me nähdään siellä kryptovaluutoissa myös sitä nousun jatkumista. Mutta ikuisuuksia mä en aio kuitenkaan tätä sijoitusta holdata, ja tää mun Trading 212-palvelusta löytyvä salkku on muutenkin keskittynyt tämmöisiin spekulatiivisempiin ja lyhyempiin sijoituksiin. Jos siis nähdään kryptojen nousu noiden aiempien huippujen yli, ja samalla Coinbasein arvostus nousee aiemman härkämarkkinan tavoin taivaisiin, niin mä oon valmis hyppäämään sen myyntipainikkeen päälle ja käyttämään tästä saamiani rahoja indeksirahastosijoittamiseen. Mut riskinä tässä sijoituksessa on tietenkin se, että jos kryptojen nousu ei jatku odotetusti, niin myöskään Coinbasein nousu ei todennäköisesti tule jatkumaan. Tämä on todella vahvasti kiinni siinä, että mitä siellä kryptomarkkinassa tapahtuu, ja jos ei esimerkiksi usko kryptoihin sijoituskohteena, niin ymmärrän, minkä takia ei lähde sijoittamaan Coinbaseen, koska sen koko liiketoiminta liittyy kryptovaluuttoihin. Sitten toinen riski on ehdottomasti se, että Coinbase on tällä hetkellä oikeustaistossa SEC:tä vastaan, että jos tuossa oikeustaistossa tulisi isosti turpaan SEC:ltä, niin siinä kohtaa se olisi tietenkin negatiivinen asia, mutta tällä hetkellä, mitä mä oon tuota oikeustaistoa seurannut, niin tuomari on selkeästi ollut enemmän sen kannalla, että SEC:n syytteillä ei ole perää. Ja jos mietitään ihan lyhyttä aikaväliä, niin suuria riskejä mä en tässä yhtiössä itse henkilökohtaisesti näe, koska mä uskon siihen kryptomarkkinaan. Ja sitten sen lisäksi olisi tosi epätodennäköistä, että joku toinen platform nousisi tonne kärkikahinoihin Binancein ja Coinbasein kanssa tosi lyhyessä ajassa. Toi voi ehdottomasti tulla tapahtumaan vaikka seuraavan 10 vuoden aikana, ja sen takia mä en liikaa betsaakaan tähän platformiin pitkässä juoksussa, mutta pitkässäkin juoksussa Coinbasein tilanne näyttää positiiviselta, varsinkin nyt, kun Coinbase on tehnyt tilaa itselleen siellä isojen poikien pöydissä näiden Bitcoin ETF:ien ja muiden institutionaalisten asiakkaiden hankkimisen kautta. Eli vaikka mä en välttämättä tähän tuhkaan sijoittamaan seuraavaa 10 vuotta, niin ei mua myöskään yllättäisi, jos Coinbase tulee pysymään tuolla isoimpien kryptopörssien joukossa myös seuraavat 10 vuotta. Mut sellainen video Coinbasein tämän hetken tilanteesta ja mun omasta sijoituksesta tähän yhtiöön. Toivottavasti kuulit tällä videolla jotain sua kiinnostavaa, ja pistä ihmeessä tuosta alhaalta tykkäysnappi pohjaan ja kanavatilaukseen, jos tämän tyyppinen sisältö kiinnostaa. Kurkkaa descriptionista myös Bitcoin-keskuksen linkki, jos kryptovaluutat kiinnostaa, ja me nähdään ensi videossa, tyypit.